Niin se oli just mitään Se on lahjakortti. Ai, joo, näin. K-pop-kauppaan. 75 €. Mun on kalliita. Niin. Mutta aika paljon. Eli lähdemme varmasti joskus Tikkurilaan katsomaan. Kyllä, Tikkurilaan. Nähdään sit Pankas sieltä. visusti talteen. Nähdään sit sieltä. Anna se kuori. Mitä siellä oli vielä? Niin no isä... Joo, sieltä niitä näkyy siis. Missä? Ai niin joo. Vois kato sit. Joo, eli nämä. Sen mä tiesin. Eli ne kortit, pelikortit ja noin pussit, ne on mummolta ja ukilta ja vielä jäi sitten rahaa käytettäväksi. No niin, mä oon melkein suklaat syönyt jo. No niin. Nyt ei ruoka maistukaan. Riisipuuro ei Maistuu. No maistuu. Näin. Otatko kun me lähdetään mummolle ja ukille kuvaan, mitkä oli Joo. vielä nämä ja nuo. Oli ne mitkä vielä. Etukäteislahjana saivat juhlakengät, että oli semmoinen nelosten tanssi. Juhlakengät ja sulkahousut, nelosten tanssi. Niin se oli etukäteisjoululahjana kuin mummolle ja ukille. Oliko nelostanssi hieno juttu? Oliko sunkin aikana ollut? Oli. Onnekin se ollut aika kauan sinne. Ei, mutta pormestaritanssi. Niin. Joo. Siis on kai ne ollut jo aika kauan. En tiedä. Niin. No näyttääkö en? Oita. Peili. No. En Ai vielä oli yksi. Ai niin oli joo, se on. Mä luen näkään. Oikein. Ei. Se onkin hyvä, kun se on yhteinen. Emme lukenut. No. Ja mähän sitä on toivon enemmän. Ei mä sanoin. Ei kannata riidellä tuommoisesta asiasta nyt jouluaattona, koska niin kirjan sisältö ei muutu miksikään. Kelle se oli? Kelle? Hand. Samalla. Käsi skincare. Seerumi. Joo. Miksi käsiseerumi on aina niin paljon halvempaa kuin naamaseerumi? Ehkä huonommat aineet. Siis ihan vaan. Aha, mun pitää mennä syömään lääkityksen. Lääkitysaika. Eli mikä se on? Kello 7. Sitten tuli ja sinne kauppaan. Lahjakortti kauppaan. Ja sitten Hanskilta, kun joskus onnistuu, niin sekin on joku lahjakortti kauppaan. Ai eri. Se olisi lukakauppaa, niin se olisi kyllä. Koska sieltä voi myös ostaa jotain kavaajia. Mutta oli hauska, kun sä sanoit sen kavaajia penaalin, koska eikö toi nyt ole? Ja mä olin ostanut se. Niin, no on siellä, no hirveen paljon. Vaikeus. Tätä ehkä olen käyttänyt sitten koulussa. Ehkä. Mä rupean. Mä haluaisin käyttää tän tänään. Niin, ei muuta kuin käyttöön vaan. Mihin ne lääkkeet muuten meni? Maski päälle. Ne uudet. Sängyn, ne on sängyn kassissa makuuhuoneessa. Okei, mä näytän nyt. Mä näytän. Eikö ei. Mä oon omiin tuomusta. Okei. Varmaan noi lahjakaut semmonen kauhea kilpikollinen murhaaja niinku merissä ja muualla, kun sitten hostat. Niin aikana
Sitten on tällainen. Siinä hyvä on. Tällainen. Tällainen. Pitäisikö tytöt nyt katsoa huolella läpi ne paperit, ettei vahingossakaan jää, ja otatte kortit talteen, mitkä siellä on. Niin. Jos hävii. Oi. Se on näin. Lueda. Poskatussit. Tehän voitte näyttää nyt. Noin. Tuliko vähän liikaa läpi nyt? Ei. Tuo oli erinomaisen sopiva. Mutta tää oli kiva. Ja sit Joo, se silleen isonee täältä. Oota. ne mahtuu viivotinkin. Niin. Mut kyllä se varmaan muutenkin. Tällainen. Sitten sen saa tänne vaan. Joo, Tää on kiva. pankaa ne kynät nyt sinne. Tää on kiva. Tää Neropatin tää uusi. Täällä sisällä on jo nää. Mä ainakin laitoin tänne sisälle jo nää kynät. Mä laitoin jo. Kahti mihin kootaan noit. Nyt on tän pois. No niin, Se on tuli hyvä. selväksi. Se on hyvä puku siis jo. Missä ne? Ne. Avaimen tää jutut. Mä näytin ne. Häh? Mä näytin ne. Missä ne on? Siinä. Täällä ei ole. Eikö täällä ole? Ei. Oli isille. Kato nyt tarkkana, ettei. Noniin. Hei, ettei nyt mene papereiden mukana mitään. Mäkin voi hampoin. Te näyttää oikeesti jollekin sykesarjalla. Niin, mä luulen heti oikein. Sponsor. No se onkin syke. Syke. Niin, Oikeesti kun mä avasin tämän hyvä. Niin. Mäkin olisin jätti sydän. Siihen on nähty kun pari kertaa, mutta se on tosiaan ajattelevaa. Hei, olkaa nyt tarkkana, ettei papereiden mukana mene vahingossakaan. Oli mennä noi arvat jo, niissä tulee. Niin. Vieläks video pyörii? Joo. Ja isi. Tää on Ellonen. Okei. Tuliks molemmille? Joo. Vähän erilaista kyllä. No niin. Jaha, siinä oli sitten jouluaatto Jontikalla 2023. Lahjoja tuli. Ja olikohan kilttejä lapsia? No olihan ne kilttejä. No niin. Hyvää joulua kaikille.